Kondoomeja voi ostaa kuka tahansa ikään tai muihin ominaisuuksiin katsomatta kaupoista, apteekeista, kioskien ja huoltoasemien tiskeiltä, erilaisista verkkokaupoista sekä automaateista. Kondomia tarvitaan emätin ja analiyhdynnässä sekä suuseksissä koko seksin ajan. Kun seksitapaa vaihdetaan, pitää kondomikin vaihtaa uuteen. Avaa kondomipakkaus varovasti sormin repäisemällä, äläkä esimerkiksi saksilla tai hampailla. Vedä kumi ulos pakkauksesta. Varo vahingoittamasta sitä kynsillä tai koruilla. Tarkista rullaamalla kumpaan suuntaan kumi avautuu. Ota sitten etusormella ja peukalolla kiinni kondomin kärjessä olevasta siemennestesäiliöstä. Vedä esinahkaa taaksepäin ja rullaa kumi edelleen säiliöstä kiinni pitäen jäykistyneen peniksen päälle. Rullaa kumi huolellisesti aivan peniksen juureen saakka. Käytä kondomin kanssa vesi- tai silikonipohjaista liukuvoidetta. Vedä penis pois viipymättä heti seksin jälkeen. Pidä kiinni kondomin tyvestä, jotta se ei luiskahda pois paikoiltaan. Heitä kondomi sekajäte roskikseen, älä esimerkiksi vessanpönttöön. Ja muista, että yhtä kondomia voi käyttää vain kerran.